Hei, olen Venla Väisälä, opettaja Kymenlaakson ammattikorkeakoulussa liiketalouden osaamisalalla. Yhdessä kollegani Elina Kantolan kanssa esittelemme lyhyesti tässä videossa erilaisia esimerkkejä työvälineistä, kun opetus tapahtuu verkon välityksellä. Koska olen taloushallinnon opettaja, esimerkkinä toimii taloushallinnon perusteet. Opintojakson tai kokonaisuuden oppimisympäristönä toimii Kymenlaakson ammattikorkeakoulussa käytössä oleva Moodle, jossa kullakin opintojaksolla on oma alustansa. Kurssiin tutustuttavana introna voisi toimia juuri tämän tyyppinen video. KYAMKilla on käytössä virtuaaliopetukseen soveltuva ohjelmisto nimeltään Adobe Connect Pro. Tämän videon teossa on käytetty webkameran omaa ohjelmistoa sekä digikameran videotoimintoa. Kuvaruutukaappaukset on esitetty still-kuvina. Niitä voi työstää esimerkiksi ilmaisella GIMP-ohjelmalla. Pelkästään äänen tuottamisessa on käytetty Audacity-nimistä ohjelmaa. Videon olemme työstäneet valmiiksi Microsoft Movie Maker-ohjelmalla. Taloushallinnon, etenkin kirjanpidon opetus on koettu kontaktiopetusta vaativaksi. Verkossa tätä henkilökohtaista kohtaamista voidaan järjestää esimerkiksi Adobe Connect Pro:n avulla. Istunnot voidaan myös videoida uudelleen katsottaviksi. Manuaalista kirjanpitoa voidaan opettaa Adobe Connect Pro-istunnossa taulukkolaskentaohjelmaa käyttäen. Edeltävässä videossa opettaja tekee kirjauksia Excel-sivulle tehdyille ristikoille, samalla selittäen tekemäänsä. Kirjauksista Excelillä voidaan tehdä myös videoesitys, esimerkiksi Captivative-ohjelmaa hyödyntäen. Videon avulla voidaan laatia kirjausesimerkkejä. Kuvasarjassa on muutama leike videolta. Koko esimerkki video on nähtävillä Moodle-alustalla. Captivative-ohjelmalla on mahdollista tehdä myös manuaaleja ATK-kirjanpidon sekä toiminnanohjausjärjestelmän opetukseen. Verkko-opetuksen järjestämiseen löytyy siis monenlaisia erilaisia työkaluja. Kannattaa edetä pienin askelin ja valita sellaisia menetelmiä ja työkaluja, jotka tukevat omaa opettajuutta. Koulutustakin kannattaa hyödyntää. Kiitti vaan, Osku!